taas olisi viikko aloitettu. Tää treenattiin täällä näin. Mä oon paljon Jimistä puhunut. Tässä on Jimi. Jimi on sparrannut mua paljon ja jeesannut mua treenaamisessa nyt tähän otteluun varten. Ja tosiaan kun monta kertaa on Jimiä kiitellyt, nyt näitte mikä näköinen kaveri siellä heiluu ja Jimiltä ei virta loppu kesken. Eli meillä on tän viikon kuviot selvillä ja maanantai saatu vedettyä ja ripa tulee taas esiintymään edukseen. Niin. Tästä lähtee taas. Hyvä buugi. Mun treenit on tänään tehty, muut vielä jatkaa treenaamista. Ja... oi, että... hyvät on fiilikset. Ei voi mitään. Ripa neuvoo täällä. Ei sano mitään, kun tuntia pidetään. No niin hyvin. Nyt ei tarvitse neuvoa. Vai mitä juttu? Niin. Mä oon ainoa täällä, kun neuvotaan. Se ei ole vieläkään oppinut. Ei pidä näsä viisasta. Näin. Hyvä. Tästä mennään eteenpäin. Ja tiistaita eletään. Junnujen peruskurssi olisi Tikkurilassa vedetty ja tuolla takana näkyy tosiaan kehä, missä lauantaina. Sitten otellaan. Tuttu kehä. Mä oon sparrannut tuolla paljon ja ensimmäinen ottelukin oli tuossa samaisessa kehässä. Täällä on vielä tosiaan paikalla on YTK Petri Kananen tuolla koittaa piilotella tuolla takana. Ja Pete on kans mua jeesannut ja neuvonut aika paljon näissä jutuissa ja Pete hoitaa tosiaan tätä Ylätikkurilla kipinän nyrkkeilyjaosta ja puolta täällä ja vetää nyt kilparyhmätreenejä ja muita. Mulla oli eka oma treeni tänään, kävin ihan semmoista silmäsparria vetämässä tänään omalla salilla sitten joku se erään pistareita siihen, että ihan mennään niin kuin kevyillä sykkeillä kuitenkin eteenpäin ja huomenna taas olisi vähän pistaritreeniä tiedossa. Painot alkaisi olla ihan hyvällä mallilla, että nyt ei tarvitse oikeastaan panikoida mitään muuta kuin pysyä terveenä lauantaihin asti. Torstai on toivoa täynnä. Tämän päivän valmistelut olisi tehty. Aika kevyet treenit. Nyt mä oon huomannut semmosia juttuja, että aika huono puoli tässä kevyessä viikossa on se, että mulla on ihan sikalevoton olo. Koko ajan pitäisi olla niinku johonkin päin menossa. Mut ei se mitään. Huomenna vielä vähän treeniä. Kevyttä. Painot on hyvällä mallilla. Tänä aamu oli 74,5. Joten ei pitäisi olla paniikkia senkään suhteen sitten lauantai aamulle. Ja... tässä tämä menee. Ja... kai se pitää lähteä kotiin nukkumaan seuraavaksi. Eikä se mitään muutakaan keksi. Jes, mut hei. Nähdään huomenna. Jaha. Se olisi niinku perjantai-ilta. Täällä on treenit muilla käynnissä ja jouduttiin tässä oleskelemaan. Vähän rotautettiin, otettiin varjoa. Käydä säkkiä Julian luona kattoo. Se yrittää mennä karkkaan. Jännittääks sua? Jännittää! Huomenna matsipäivä, nyt on pika treenit vedetty. Ja... niinpä. Aamu 8:00 lähdetään liikkeelle täältä. Ja... sit sitä mennään. 8:30 puntaria. Sit saa syödä. Yes. Niinpä. Kaikilla dietti menossa, paitsi Emmalla. Emma vaan syö kaikkea, et pysyy hyvin painoissa. Ja me yritetään Juliakaan tässä niinku pupuruualla suurin piirtein. Tai jos mä en syö enää ennen huomista aamupäivää yhtään mitään koko päivänä. Että mun ruuat on nyt ruokailtu. Nyt sauna. Julialla on omat metodit tuohon painon pudottamiseen. No, täällä on hyvä pöhinä salilla käynnissä ja huomenna tosiaan matsipäivä. Pysykää mukana. Katsotaan huomenna meidän huominen päivä ja huominen matsi, miten se menee. Ja... ei vieläkään jännitä. Se on oikeastaan aika hyvä. Ripa haluaa tulla. Mä en ole viime yönä nukkunut silmänräpäystäkään. Hattukin lähti ja kaikki menee ihan päivänä. Meillä on niin rento fiilis. Me ei oteta paljon. Ja mennään taas!
Siitä rentoudusta. Se on Jukka täällä puolella se kamera. Ollaanko me valmiita? Olla. Mä oon ollut jo 49 vuotta valmiita. Herkät kädet! Näin just. Ei, meillä on siisti meininki. Mut hei, huomiseen pitäkää peukkuja. Mä lähden tästä kanssa kaupan kautta tekemään itselleni huomiseksi eväät mukaan ja sit menen ajoissa nukkumaan. Ei tässä oikein muuta voi sanoa. Tosi hienoa, kun olette ollut messissä. Huomenna lähtee vlogi numero 20 ja se huipentuu tuohon ottelupäivään. Kiitos kaikille ja nähdään huomenna. Moi moi!